Elikkä Anti-Life Crocodile podcastin ensimmäistä jaksoa. Ja meikäläinen on Nikla ja meillä on tänään vieraana täällä Morgalista kaksi jäsentä, kaksi alkuperäisjäsentä, niin sanotusti perustajajäsentä. Tai no oikeastaan kolme, koska meikäläinen on yksi niistä, mutta en enää nykyään bändissä vaikuta. Niin ajattelin tässä haastatella jätkät läpi uuden levy tiimoilta, joka kantaa nimeä Seventh Circle. Ja haluaisitteko työ itse esitellä itsenne nyt alkuunsa tässä? Joo, eli Api, taiteilijanimi SS Exiler ja rummut. Jees, eli Crusher ja sitten kitarat. Joo, eli tosissaan tää nauhoitetaan nyt, moneskohan päivä tänään on? 19.3. Levy ei ole vielä nähnyt päivänvaloa. Tällä hetkellä on yksi Previkka-biisi ulkona, Kyllä. mikä kantaa nimeä Storm Chaser. Levyllä on 6 kappaletta. Ja voitais vähän käydä lävite. Levy alkaa Storm Chaser-biisillä. Elikkä kuka tähän teki lyriikat, mistä tää biisi tavallaan kertoo? Haluatteko te vähän avata sitä puolta? Niin. Joo, Taavi teki lyriikat ja se on melkeinpä Taavin käsialaa suurimmassa osaksi biisi, että Taavi ehkä osaa sitä paremmin kertoa. Kyllä. Se on ehkä semmonen, mitä se nyt sanoisi, ehkä semmonen meikäläisen purkautuminen sinne niin kuin teksteihin kaikesta setistä. Ja se on kyllä semmonen niin kuin väkivallan manifesti kyllä se koko niin kuin biisi. Joo. Ja sehän on myös sit niin kuin, taitaa olla tällä levyllä niin kuin, jos ei vanhin, niin toiseksi vanhin aihe, mitä on niin kuin tehty. Se taitaa olla. Eikö tämä tehty silleen, että säkin oot ollut vielä mukana? Joo, itse asiassa. Koska mun mielestä se meni silleen, että se on aloitettu sen biisin tekeminen, koska siis nyt katsojille silleen puhutaan Stormia, puhutaan kohta muistakin biiseistä, mutta puhutaan nyt vähän semmoisista niin kuin projektinimistä, eli Frosti, mikä tuntee sit päivänvalossa nimen Harbingers Ritual, niin nehän on niin kuin 2 tavallaan vanhintabiisejä ekookki. Joo, niitä on muistelisin näin. Varmaan semmoinen mielikuva, että 22 vuonna on varmaan ruvuttu tekemään niitä. Kyllä se varmaan niille ajoille sijoittuu ja muistelisin, että silloinkin puhuttiin jo tolla nimellä tosta biisistä. Sehän on itse asiassa Peten keksimä nimi mun muistaakseni. Taitaa olla aivan alun perin, että joku Storm ja sit se vissiin yhdistettiin sit siihen Eli Serpent Caesar, joka soitti kitaraa Morgalissa silloin vuosina 21 ja 22 taitaa olla. Joo. Valitettavasti ei päätynyt yhdellekään levylle, mutta on sitten taas keikkoja sit sitäkin enemmän tavallaan. Ja sitten hän on sitten nauhoittanut tämän levyn käytännössä. Kyllä. Niin ollut prosessissa tavallaan kuitenkin mukana koko ajan jollain lailla. Että. Kyllä. Meikö sanat suusta justiinsa? Aika hyvin. Eipä siinä mitään kummallisia. Sitten taitaa olla niin, että osa itse asiassa niin kuin riffijutuistakin taitaa olla Peten käsialaa, ainakin niin kuin silleen alustavasti. Mehän tehtiin se tavallaan silleen, aika lailla bändinä tehtiin ne ekat pari rallia tuolle tulevalle levylle, että kyllä Niklakin oli siinä mukana ihan samalla lailla. Niin siellä taisi onko 3 demoa, tai ehkä 3 demoa. Joo, löytyy jotain demoja löytyy, missä sä jotain testilauluja teet niihin biiseihin, kyllä. Et Storm Chaser ainakin oli ihan valmis biisi niin kuin jo silloin aikaa. Joo, mutta tosissaan lyriikkapuoleen en ole silloin kyllä osallistunut. Niin. Tällä levyllä ei meikäläisen lyriikoita kyllä ole yhtään kappaletta ja ei ole kyllä niinku semmoisia niin sanottuja varmaan sävellyksiäkään. Niin. Niitä on vaan sitten tehty sun aikana vielä kuitenkin niitä. Että oikeastaan lyriikatta siihen on tehty varmaan niin kuin voisi sanoa, että viimeisenä. Joo. Että nehän tehtiin sitten silleen hyvin niin kuin aika lähellä sitä studioa vielä tehtiin niitä lyrikoita silleen, että ne taettiin niin kuin 24 elokuussa käytiin nauhoittaa se levy,
niin teekö mä ne sitten niin kuin siinä kesäaikana taisi olla sitten tälleen tämmöinen mielikuva on. Että. Joo. Tosissaan 6 kappaletta tällä levyllä. Ja osaatteko te sanoa, mitä tällä on niin kuin mittaa? Tietysti kun tää tulee ulos, niin levyhän on tullut sitten myöskin jo nähnyt päivänvalon niin sanotusti. Mutta Niin, se on päälle puoli tuntia se levyn mitta suurin. Mä voin sanoa suoraan, levyn pituus on 33 minuuttia ja 33 sekuntia. Oho, se tuli aika precise. Niin. Kakkosbiisi on sellainen kuin Tales of Voland. Tai no käydään vielä itse asiassa sen verran, no tietysti Storm Chaser-biisi on nyt ulkona, mutta eroaako, onko mitään niinku soitannollisesti ylipäätäänkin niinku, aika kaahausta oli, Joo, mitä kuuntelin, että mä muistan silloin kun me alettiin tekemään uutta levyä, niin meillähän oli semmonen linja, nyt otetaan semmonen paljon niinku, että painutaan vielä enemmän takaisin sellaiseen niinku 80-luvun speed metal kautta thrash metal akselille vähän niinku soitannollisesti, että yhdistetään sitä enemmän niinku siihen niinku black metalliin. Että se oli silloin aika tietoinen valinta, että ruvetaan tekemään, että tehdään niinku mahdollisimman turpa-ahdettuja nopeita biisejä, mutta että niissä on sellaista niinku thrash kautta speed metal vibaa. Mutta sitten taas ehkä omasta mielestäni, niin sitten taas toi Storm ja sitten puhuttiin äsken siitä Harbingers-rituaalista ihan karvan verran, niin ne kun on niitä vanhimpia biisejä, mitä sille on tehty, niin mun mielestä ne on niinku vielä. Siinä huomaa tavallaan sen, että kun on aloitettu niin aikaisin tekee, että jos Nightmare on tullut 21 lokakuussa pihalle ja se on tarvittu 22 varmaan siinä talvella tekee sitä levyä, niin siinä huomaa vielä sen semmoisen niin kuin tavallaan nyt niihin muihin verrattuna, muihin biiseihin, niin siinä huomaa, että siinä on tavallaan semmoinen karvan verran semmoista ehkä niin kuin perinteisempää morgalointia vielä niin kuin, tavallaan, kun verrataan sitten näihin tavallaan tuoreempiin biiseihin, mitä sille tuli. Joo, käydään vielä sitä läpi tuossa myöhemmin, mutta mennään nyt vaikka tuohon toka-biisiin Tales of Voland. Olisiko siitä jotain kommentteja antaa? No en mä tiedä, se on varmaan soitannollisesti ton levyn vaikein biisi. Se on, kelle. Niin, no on se kaikille aika ikävä biisi soittaa, mutta siis se on ihan hyvä biisi. Siinä on, siis se on ihan tarinapohjainen, se perustuu Mestari ja Margariitta kautta Saatana saapuu Moskovaan kirjaan siihen ensimmäiseen osioon, niin siitä se on niinku ne lyriikat ammennettu. Joo. Sehän on myös ehkä niinku, se on myös ensimmäinen biisi, mitä on sit alettu tekee niin kuin kokonaisuudessaan sit tällä niin kuin uudella kokoonpanolla. Niin, kyllä. Ja se ehkä kuulee, tai ehkä se on tää ehkä semmonen niinku soittajan henkilökohtainen helvetti, mutta tavallaan se, että siinä huomaa sen eron silleen siinä, että se on jo ehkä niin kuin voisi sanoa aika paljon teknisempi biisi sitten taas kuin niin Joo. teknisesti vaikeampi tavallaan kuin sitten nämä, jos vertaa siihen Storm Chaseriin vaikka. Että kyllä se on niinku aikamoista räveilystä koko biisi niinku alusta loppuun, että sattuu ja tapahtuu. Joo, itse en oo levyä kun kuullut vähän sieltä täältä aina välillä, jotakin miksejä ja muuta, mitä olette niinku näyttänyt tai kuunnelluttanut aina välillä. Mutta todella mielenkiinnolla nyt oottelen. Ja no kolmos biisi Goddess of Death. Uuden laulaja Tom Necrofillerin käsialaa. Joo, se oli ensimmäinen Nikon kirjoittama biisi niin kun
lyrikoiden puolesta, ja itse asiassa siinä on kitaroissakin osa on niinku, Nikon käsialaa, ja se oli vähän niinku sen sisään tulo tähän bändiin, että sille annettiin sitten, kun jätkä oli otettu bändiin mukaan, niin sitten sanottiin, että nyt sielläkin saat laittaa oma osuutesi tähän levyyn, niin se on vähän niinku sen heiniä ollut sit se. Ja se on ensimmäinen biisi tosiaan, missä se teki tekstit ja Kyllä. ja. Sitten se taisi olla vielä silleen, että se taitaa olla käytännössä, nyt jos ruvetaan niinku oikeasti hieromaan sitä biisiä tässä näin, niin silleen Kertsihän on Nikon tekemä muistaakseni. Joo. Ja sitten no kaikki muu taitaa sitten olla siinä periaatteessa meidän muiden niinku tekeleitä. Mutta niin. Se oli vielä aika hauska, kun se biisi syntyi silleen, että meillä oli reenit Helsingin päässä. Ja ne oli ihan perus. Reenattiin vanhoja biisejä niinku sun aikana tekemiä biisejä, ja sit Niko oli vaan reeneissä silleen, että se vaan näppäili sitä pääliidiä, ja mä sit sanoin Nikolle, että hei, että soitapas uudestaan vähän, että toi kuulostaa ihan siistiltä, ja sit se soitti sitä, ja sit Taavi ja Jasper oli siinä kanssa silleen, että on muuten aika perkeleen siisti kuulonen, ja sitten kun oltiin vedetty reenit, niin reenien päätteeksi mä sanoin, että improvisoidaan, että soitetaanhan että näytä sanoin Nikolle, että näytähän jätkille, miten se suurin piirtein menee se riffi. Ja myös sit sitä ihan siinä vaan niinku soiteltiin joku se aikaa, ja sit mä sanoin Taaville, että vittu me revitään tästä yksi biisi tälle levylle, että nyt on sen verran hyvää kamaa, ja kysyin vielä Nikolta, että onko toi menossa johonkin muuhun projektiin, niin sit se oli, että ei, että tää on kyllä ihan vapaata riistää. Sehän oli vielä joku, mun mielestä se on joku Nikon vanha riffi, mikä se on tehnyt niin kauan aikaa. Niin, kyllä. Mutta sekin on niinku tuttuun tyyliin silleen, että vaikka se on Nikon tekemä riffi, niin se, että kun Nikokin on aika kova kitaristi myös niinku oikeesti, kyllä. niin kuulostaa siistille, mutta vittu, että on vaikea soittaa taas kerran, niinku, että ei ole niinku yhtään armoa missään. Että, joo. Että. Mutta se silleen, että siinä taas näkee sen hyvin, miten syntyy silleen ihan tosta noin vaan silleen, että se oli ihan ohi menne silleen, että se vaan näppäili sitä siinä reenien lomassa, ja mä olin silleen, että jumalauta, tehdään tosta biisit. Kyllä. Silleen ne yleensä parhaimmat biisit syntyy silleen. No, niinhän se vähän tuppaa olemaan, että ne tulee tavallaan sillain. Koska sitten taas mietitään vaikka Nightmare Lordia, niin kuinkahan monta biisiä sieltä sitten on niinku semmoisia, mitä on vähän ohi mennessä soiteltu sieltä ja täällä. No että ei ensimmäistäkään, että sen levyn kanssa nyt vähän harhautetaan keskustelua, mutta sen levyn kanssa varmaan ehkä meille ongelmaksi silloin muodostakin just se, että niitä todella hinkattiin niin kuin paljon, ja kaikki alkoi olla jo niihin biiseihin aika leipiintyneitä siinä vaiheessa, kun levyä lähdettiin äänittämään. Mutta sehän on ollut oikeastaan meillä ollut vähän niin kuin semmoinen aina ikuinen ongelma, koska me tehdään niistä demot aina etukäteen, ja demot tehdään aika tarkasti, niin se on aina se ongelma tavallaan, kun mennään studioon, niin se on kertaalleen jo etukäteen nauhoitettu se tavallaan. Kyllä, ja nimenomaan, ja sitten ehkä se, mikä tommosissa asioissa, mitä niinku esim. Vaikka meikäläisen Eran Morgalia, kun on joskus kuunnellut just sitä, tai sanotaan jotain 2017, silloin kun on demoja tehty näistä Mistress-aikaisista, niin sitten taas niissä esimerkiksi siellä demolla kuuluu jotain sellaista, mikä ei sitten ehkä siirtynyt sinne tavallaan niin kuin ehkä henkilökohtaisessa suorituksessa voisi sanoa, tai no suorituksessa, mutta siis sillä tavalla, että siinä on nimenomaan, kun se on saatu valmiiksi ensimmäistä kertaa, niin sitä kun hinkattiin niin helvetisti silloin aikanaan. No kun periaatteessa voi ajatella näin, että vaikka se Mistress, minkä nyt varmaan valtaoleisö tietää, eli mikä on sitten sillä studio LP:llä, niin sehän on periaatteessa varmaan 3. veto sitä biisistä oikeasti. Joo, kyllä, koska siitä on niinku ihan demo olemassa. Sitten on se niin sanottu kasetti-EP-veto, mikä on sitten se niinku alkuperäinen tavallaan virallinen veto. Kyllä.
Ja sitten on tää, niinku, tää studioveto vielä. Joo. Niin kyllähän se varmaan kuuluu siinä, niin kuin, siinä studiovedolla, että sitä on sit soitettu jo niin kuin jonkun verran. Joo, että... ja kun ehkä siinä on nimenomaan just sekin asia, että se kun on tehty se niin sanottu kasetti-EP-versio, niin sitä on ajateltu lopulliseksi silloin aikanaan. Että tää on niin kuin se The-versio. Kyllä. Niin siihen on, niin kuin, siihen on tarttunut tavallaan se kaikki puskeminen periaatteessa. Ja sitten kun mennään sitten tavallaan siitä niin kuin eteenpäin ja sitten sitä ollaan kohta uudestaan tekemässä, niin siinä kyllä herkästi voi käydä se, että sit sinne ei ehkä ihan tuu se kaikki, mikä on siellä niin. Sehän on semmoista puntarointia sit niinku, tavallaan sen laadun ja sitten kaiken niinku sen, mitä on etukäteen tehty kanssa sille, pitää olla semmoinen kompromissi siitä, että se on ikään kuin se olisi niinku periaatteessa se ensimmäinen veto, mutta kun se ei ole, mutta siinä on sitten se laatuero, mikä tulee vastaan. Kyllä. Mutta tavallaan silloin, kun noita kun on tehty, niin kun ne on niin karvalakkimallin meiningillä tehty kaikki, että ne, jotka ei tiedä, niin se on äänitetty niin kuin yhdellä mikillä kaikki. Rockbandin mikillä kaikki. Rockbandin USB-mikillä koko itse kaikki Morgalin tuotanto tohon kasettia, siis niin pitkään, kun mentiin studioon oikeastaan. Niin. Tai eka kertaa mentiin studioon nauhoittaa. Niin kuin nimikko EP:hen asti joo. on kaikki tehty tavallaan niin kuin low fee. Kyllä. Just olin sanomassa vielä tohon niin kuin siinä kun puhuttiin siitä, että se ei välittynyt sit siihen studiovetoon, niin niin myös sit se varmaan ehkä jollakin tavalla varmaan söi sitä, koska muistan istuneeni ihan joku sen tunnin sen tuotoksen kanssa, ihan pelkästään niinku miksaamis-masterointipuolella, et ei pelkästään se, että se nauhoitettiin yhdellä mikillä ja ihan haista paska softalla Audacitilla niinku siihen tarkoitukseen, niin sit sitä vielä niinku miksattiin sillä varmaan koko yö, kyllä. Muistan. Että... Joo, se oli ihan painajaista se miksauspuoli, koska silloin tehtiin myös semmoisella nauhoitussoftilla, että toiseksi mitä mulla oli vielä joku. No joo, jatketaan vaan. Niin, oli vaan sitä sanomassa, että se myöskin johtui hyvin paljon siitä, että suoraan sanottuna ketään ei kiinnostanut vittuakaan perehtyä mihinkään äänittämiseen, että myös silloin vaan haluttiin soittaa, että äänitettiin vaan pakosta nyt jotain ja sitten se oli semmoista niinku hyvin alkeellista, mutta kun ei silloin niinku ketään se ei oikeasti kiinnostunut niinku perehtyä, että kyllähän meillä olisi rahkeet varmaan ollut hommata niinku ihan kunnon vehkeet siihen aikaan, mutta sitten oli kenen vaan silleen... rahoilla? No. Niin, ja sitten täytyy muistaa semmoinen homma, että suurin piirtein tästä niin 10 vuotta taaksepäin, eli 2016, niin se ei vielä nyt sit ollut niin yleistä, että porukalla oli interfeissejä, tai jos oli, niin ne maksoi sit oikeasti. Et toki silloin oli jo, siis ei olla eletty sitä 70-lukua, milloin ollaan nauhoittu ADAT-nauhoilla kaikki, niin, mutta niinku se, että se ei vielä ollut silloin niin iso. Ja ainakaan tällaisia ehkä kalliimpia interfeissejä, tai ainakaan niitä ei niinku kaveripiirissä tuntunut hirveästi oleva. Niin, tai tietotaitoa tai tietämystä, ja sitten just se, että ehkä meilläkin se meni siihen soiton opetteluun enempi se aika, kuin siihen, että opettelee nauhoittamaan. Niin, ja sitten varmaan myös sitten se, että oli varmaan jollakin tavalla ehkä sitten niinku tähtäimessäkin sit se, että varmaan oli ehkä vähän semmoinen ehkä asennekin, että no ei tarvii opetella. Kyllä me sitä joskus vielä päästään johonkin oikeaan mestaan nauhoittaa näitä, että antaa se studiojätkä hoitaa sitten se nauhoitus. Niin, mutta se oli just se, että ei meitä niinku, muistan kyllä sen, että ne oli just silleen, että lyödään mikki tuohon kattoon roikkumaan ja rummutkin kun äänitettiin silleen, niin se oli silleen, että no siellä suurin piirtein kuuluu nyt kaikkia. Ei muuta kuin rekordi päälle. Että... Kyllä. Mennäänkö takaisin itse aiheeseen? Joo, elikkä takaisin aiheen pariin. Nelosbiisi Blessed in Hell. Juu. Mitäs kommentteja tästä? Tai mietteitä herää? No, se on mielenkiintoinen, kun se siinä on kans melko veikeä se biisiteko, että se on tehty meikän vanha kitara tuosta sarjanumerosta on tehty pääriffi otettiin siitä ja
se myö ei yleensä sellaista olla koskaan Morgalikaan tehty, mutta sitten ajateltiin, että ei oteta niinku, nyt ei ole mitään rajoja, tehdään vaan niinku ihan sama, vaikka tästä tulee joku helvetin täytebiisi, mutta tehdään nyt vaan tälleen, niin sitten tehtiin vähän semmoinen niinku puupää-tyylinen suoraviivainen ajo, ja se itse asiassa siitä kääntyikin silleen, että se on yksi niinku lempibiisi ainakin itelle soittaa, ja siis siitä tuli helvetin hyvä biisi, mutta siinä oli niinku lähtökohdat silleen, että no ajateltiin, että tää ei tule kyllä ikinä päätyä niinku levylle, mutta sitten me saatiin siitä itse asiassa aika hyvä, ja se on varmaan nopeiten kasattu biisi, että se kasattiin tyyliin, yleensä kun me ruvetaan tekemään jotain biisiä, niin siinä menee, kun me aina tehdään niin kuin treeniksellä yhdessä biisit, että kukaan ei tuo niin kuin valmista biisiä pöytään, että korkeintaan jotain riffejä tulee näyttää Taavi tai Jappe, ja sitten niistä katsotaan, saako mitään aikaa, niin siinä menee yleensä niinku, menee niinku useammat treenit, että saadaan edes johonkin muotoon, niin se Blessed in Hell tehtiin varmaan jossain 2 reeneissä tehtiin alusta loppuun. Joo. Pieniä hienosäätöjä totta kai sitten, mutta se oli niinku silleen, että se tehtiin tosi nopeasti, ja se on semmoinen suoraviivainen ja semmoinen niinku kunnon Black Trash ajo. Joo. Eli työskentelytyyli ei ole tavallaan muuttunut sitten meikäläisen aikojen. Ei. Ja se kyllä niin kuin tuntuu, että se kantaa hedelmääkin paljon enempi se, että treenataan oikeasti yhdessä niitä. Se on vähän sitä vanhan mallin tyyliä. Että ei lukoteta mitään demoja tavallaan, että täällä pitää nyt olla nää ja nää. Niin, ja sitten se, että se on aina niinku, no totta kai niinku, niin paljon tekotapoja kuin on bändejäkin, mutta ainakin tällä pumpulla se on toiminut parhaiten silleen, että jokainen Jannu niinku kuuntelee niitä riffejä ja se mietitään yhdessä, että mikä sopii siihen, että vaikka mekin on rumpujen takana ja periaatteessa niin kun rummut vähän niinku, se on vähän niinku silleen, tekee pohjat. Niin minä teen niinku pohjat, mutta esimerkiksi Taavikin kun on rumpali, niin monta kertaa Taavikin sanonut mulle treeneissä silleen, että hei, muutahan toi, että siihen voi tehdä niinku jonkun toisenlaisenkin ja silleen, niin sit on tajunnut silleen, että no itse asiassa tää toimikin paljon paremmin tää Taavi-idea tähän kuin oma idea silleen, niin sen takia yleensä niistä tulee niinku, miten se nyt sanoisi, ehkä dynaamisesti niinku iskevämpiä. Se on vähän vaikea selittää, mutta käännetään niinku useampi kivi tavallaan. Että niin, ja sitten testataan niinku kaikki mahdolliset versiot, että miten tämä toimisi. Että minä ymmärrän sen tekotavan, että bändissä on yksi biisin tekijä, joka tuo valmiin biisin niin kuin treeneihin ja näin. Ja se toimii tosi monilla ja se on ihan fine, mutta meillä se kyllä toimii paljon paremmin silleen, että me niin kuin kaikki ollaan täällä niitä biisejä hinkataan. Ja sitten siinä on sekin, että sit kun niitä hinkkaa yhdessä tarpeeksi paljon, niin ne jää kyllä helvetin paljon paremmin lihasmuistiin. Siis silleen, että niin kun sun ei todellakaan tarvii mitään ajo-ohjeita kirjoittaa niinku paperille, että miten tää biisi menee. Kyllä. Sä kun vedät sen 150 kertaa täällä tekovaiheessa, toistoa. Se on ihan sama, niinku, pätee ihan kaikkeen harrastukseen, niin kyllä se ainakin meillä toimii paljon paremmin. Ja sitten se jeesaa myöskin keikoilla. Silleen, että jos joku tekee virheen, niin toinen tietää niinku saman tien, että pystyy niinku vähän, että jos jollain, niin, että pystyy vähän korjaa sitä silleen, että jos tulee joku virhe ja silleen, mutta kukaan ei niinku jäädy. Et monta kertaa käy bändeillä silleen, että joku kun ei pysy kartalla, että kun sitä on reenattu silleen, että se on valmiina tuotu pöytään, sitä niinku on reenattu ainoastaan sen yhden mallin mukaan, niin sitten jos tuleekin virhe, niin siinä tulee tosi nopeasti semmoinen jäätyminen. Niin, siinä joitakin kertoja on todistanut sen tavallaan just sitä, että siitä kaikesta tulee niinku sillisalaattia, kun jollain menee pasmat sekaisin ja bändi lopettaa ja sitten joku saa haukut tavallaan takahuoneessa. Ja sitten jos miettii vaikka niinku, nyt vähän jos palailee sinne meidän
ajoille, kun on keikkoja heitetty ensimmäisiä kertoja ja näin, ja ollaan silloin joskus painettu todellakin lihasmuistiin ne kappaleet ja näin, niin siinä jos jollain niin kuin periaatteessa, ensinnäkin se vaatii paljon, että tulisi blackoutti, mutta jos sellainen tulee, niin sit periaatteessa tuntuu, että itsellä kun muutamia kertoja sitä kävi, niin se vaan lähtee tulemaan. Saatat unohtaa joku lyriikat täysin hetkessä, mutta ne tulee silti, kun ne on jotenkin niin treenattu. Joo, ja ei pidä, mun mielestä ei pidä ajatellakaan, en minä ainakaan ajattele hetkeäkään tuolla lavalla tai missään muuallakaan, että niinku, kun soittaa vaikka jotain biisiä, mikä sieltä tulee nyt seuraavaksi. En minä pysty ajattelemaan semmoisia, saattaa olla semmoinen homma, mulla ei välttämättä ole, biisi, jos puhutaan vaikka jostain sooloista, niin ei mulla on vittu hajuakaan joskus biisin alkupuolella, mitenhän se soolto oikein menee. Sitten se muistaa siinä kohtaa, kun se tulee eteen, että ai niin, näinhän se meni, ja sitten painetaan taas. Joo, ja sitten nimenomaan just toi, että mitä ei ehkä kaikki osaa katsoa, että se, että bändi treenaa hirveän paljon yhdessä, niin siihen kun tulee tavallaan se varmuus, että jos joku kämmäisikin huolella, niin kaikki niin kuin tietää sen, että okei, toi kämmäs, mutta jatketaan. Tai tapahtuu jotain lavalla tulee teknisiä ongelmia tai mitä tahansa, niin sehän on niinku miesten mittari siinä kohtaa, kun se paska osuu niinku oikeasti tuottimeen. Kyllä. Siellä kesken biisin tapahtuu jotakin niinku katastrofaalista. Mitä ei voi niinku ennustaa periaatteessa. Niin sit se on, niinku, miten, kun se pitää kuitenkin toimittaa niinku loppuun, keinolla tai toisella, niin sit se on niinku se mittari siellä, miten sitä niinku selviää sitä tilanteesta. Että siellä, kun sä et voi mennä paniikkiin siellä niinku yleisön edessä, että vittu. Niin, se on se paineensietokyky on kyllä, se on aika hyvä niinku testi sille, että vaikka itse tekisi virhettä, mutta kyllähän noin helvetin laitteetkin joskus hajoaa ja sille itsellekin on monta kertaa käynyt silleen, että pedaalit on lopettanut toimintansa kesken keikaa, että sieltä on laakerit lentänyt helvettiin ja muuta ja sitten on pitänyt niinku tuplapasarikohat yhdellä pedaalilla koittaa jotenkin juosta läpi ja tolleen, niin siinä kyllä mitataan se, että miten hyvin se on hallussa se biisi, että miten sä pystyt korjaamaan sen biisin. Kyllä. Silleen. Joskushan me tehtiin, jos muistatte, niin alkuaikoinaan me reenattiin silleen, että eka kun oli biisit reenattu hyvin, niin kun oli keikka tulossa, niin tää oli tää Nikla erikoinen, että lyötiin valot kämpästä ja soitettiin pimeässä, että osataan soittaa pimeässäkin. Se oli semmoinen eräänlainen treenimetodi, että niin, mutta tavallaan niin kuin se, että en mä nyt tiedä, onko siitä suoranaista hyötyä ollut meille missään vaiheessa. Ei sitä varmaan haittaakaan. Ei siitä varmaan haittaakaan ole, että kaikki valot pois ja treenataan pimeässä. Varmaan oli jostain kuullut sen. Tai joku tällaisen legenda ja ajattelin, että näin se pitää tehdä, mutta sitten en mä tiedä kyllä. Aika erikoinen juttu. Mutta mennäänkö seuraava biisi pari? Joo. Eli Heartbringers Ritual olisi seuraava kappale. Siitä jotain mietteitä. No toi on toinen levyn niin kuin vanhimpia biisejä, missä sielläkin on tullut mukana biisiteossa vielä. Joo, onko tää nyt se Frosti? Joo, Frosti on projektinimellä. Ja oikeastaan sehän on semmonen biisi, että sehän tehtiin periaatteessa ihan pikku niin kuin muklauksia lukuun ottamatta. Se on oikeastaan samassa formissa, mitä se oli siitä, kun siellä vielä olit. Sinne taidettiin tehdä jotain loppujuttuja, tehtiin joku outro tehtiin muistaakseni sinne uusiksi ja tälleen näin. Ja sehän oli semmoinen biisi. Ja nopeutettiin tempoa muuten paljon. Ja sehän oli semmoinen biisi, mitä itse asiassa mietittiin, että tuleeko se edes levylle vai ei. Se oli kans, joo. Se oli silleen jännä, että se oli niinku tosi pitkään olemassa, mutta se oli varmaan, se ei ollut viimeinen, mutta se oli varmaan toisessa viimeinen biisi, mitä sitten ruvettiin hinkkaamaan silleen, että päätyksen levylle, vaikka se Damned oli viimeinen biisi, mikä sitten tehtiin levylle. Joo, se oli se oli silleen, me mietittiin, siis se oli muuten valmis paketti, mutta se loppubiisistä oli silleen, että kukaan ei oikein ollut samaa mieltä, että miten se pitäisi loppua, ja sitten siinä jo mietittiin, että heitetään se pöytälaatikkoon muhimaan ja katsellaan sitten muutaman vuoden päästä sitä uusiksi, mutta kyllä se sitten, kun me sitä tarpeeksi paljon täällä mietiskeltiin, että kyllä tämä nyt, meillä nyt ei tässä liikaa näitä pöytälaatikkobiisejä on, niin kyllä myös siitä saatiin se saatiin muotoutumaan. Ja sitten se, että
Niko teki siihen lyriikat jo tolleen, ja se sanoi jo alusta asti, kun se oli kirjoittanut ton toisen biisin, niin se sanoi, että hän haluaa tähän tehdä erityisesti, että hänellä olisi tähän mahdollisesti hyvä idea. Joo. Ja minä sitten sanoin, että ei mitään, että anna mennä vaan, että jos sulla vaan hyvä idea siihen löytyy. Ja Niko sitten kirjoitti siihen lyriikat, että siitä en osaa sen enempää kertoa. Se on ehkä erikoinen biisi sen puoleen, että niin kun, meillä on ollut aina tosi suhteellisen selkeä sen niin biisin rakenne. Mm-hmm. Ja hyvin monesti se on vielä semmoinen, että se on semmoinen aika selkeä patterni, miten ne biisit menee periaatteessa. Mutta tämähän sitten VG-biisit, että siinä on 1 kertsi pelkästään periaatteessa. Okei, aivan. Että se on niin kuin silleen aika ja sitten siellä on muutakin semmoisia, niin kuin, vaikka se, niin kuin, miten se biisi lähtee, se intro, niin sehän ei ole yhtään niin kuin semmoinen oikein niin kuin meidän perinteistä soundia tavallaan silleen. Joo. Mä en paljasta, mistä mä oon niinku saanut siihen semmoisen vision siihen introon, mutta siihen on ihan selkeä semmoinen, niinku, mistä on sen saanut semmoisen kipinän. Kyllä. Mutta se oli myös ehkä semmoinen syy siihen, miksi sitä mietittiin, että tuleeko se levylle vai ei, koska se on niinku, ehkä eniten irrallaan tavallaan niistä biiseistä, silleen, muista biiseistä. Että Kyllä. Siksi sitä jäätiin niinku muhimaan, että niin, otetaanko vai eikö. Että. Joo. Albumin lopettaa kappale The Damned from the Seventh Circle. Siitä jotakin ajatuksia. Onks mitään? No se on tavallaan levyn nimikkokappale. Voidaanko puhua niin sanotusti jostain, tai NS-hittibiisi, tai jos käytetään sen päättää kuuntelijat. Aika väljää termiä. Niin, sen päättää kuuntelijat sitten, mutta en mä oikein, soitannollisesti mä en kyllä sitä osaa. Se on hyvinkin sellaista morkalimaista tulitusta, että siinä kyllä mennään eikä meinata. Lyrikata sitten on niinku, ne on taas tuolta niinku Dantes Inferno jumalaista näytelmästä ja sieltä päin on sitten niinku vähän otettu osviittaa. Ei mitään suoranaista tarinaa, mutta aivan, sieltä on niinku ammennettu. Niin. Ja semmoista niinku ylipäätänsä levyn niinku lyriikkapuolen niinku teema, niin se oli ihan lähtökohtaisesti tiedossa, että tehdään vähän semmoista niinku perinteisemmistä aiheista, että ei ruvettu lukemaan 10 okkultismi pohjasta kirjaa läpi, että saadaan niinku väen vängällä tehtyä, vaan tehtiin niistä aiheista, mitkä niinku kiinnosti ja silleen, niin niistä ruvettiin sitten niinku tekemään. Ja mä itse 3 biisiä on niinku tehnyt lyriikat tällä levyllä ja sitten Perkinen teki yhteen ja sitten Niko 2. Joo, eli siellä on nyt vähän niinku kaikkien käsialaa sitten lyriikkapuolellakin. Niin, joo, ja kun lähtökohta oli se, että mä olisin tehnyt kaikkiin biiseihin lyriikat, mut sitten Perkinen sanoi, että hänellä olisi tähän niinku kyllä tähän Storm Chaseriin niinku lähtisi nyt ja mulla oli silleen, että mä en todellakaan halunnut omia sitä hommaa itselleni. Mulla vaan tuli niinku useampaa biisiä lyrikat ihan ok. Joo. Niin mut sit mä sanoin niinku, että jos lähtee, niin anna mennä vaan, että tässä on niinku, että ei ole ikinä ollut semmoista niinku tarkkaa niinku positiota, että minä teen lyrikat ja kukaan muu ei saa tehdä, vaan se on silleen, että jos sulla lähtee hyvät lyrikat tähän ja muuta, niin anna mennä. Et jos on hyvä visio, niin kyllä. Ei muuta kuin anna palaa vaan, että se ei ole minulta pois, että mikä vaan on niinku biisi parhaaksi, niin anna mennä vaan, että minua ei haittaa vaikka
tyyli tuleville albumeille, niin tyyli jos Taavilla lähtisi lyriikkakynä sauhuamaan, niin rankalla kädellä niin sama kuin kirjoittaa vaikka koko levylle. Se ei niinku, niin. että silleen, se niinku ehkä korostaa sitä, että me tehdään ne biisit yhdessä. Niin, Morgali on tavallaan niinku entiteetti. Niin, no tavallaan. en minä tiedä mikä vitu entiteetti, mutta sellainen entiteetti, niinku, tavallaan joka... yksi semmoinen kokonaisuus niin. periaatteessa, missä kaikilla on tavallaan valta toimia sen. Niin, totta kai nyt jokainen tietää oma paikkansa, kuka niinku on päätoiminen hoitaja, että kyllä minä niinku lähtökohtaisesti vastaan rummuista. Joo. Ja näin poispäin. Mutta se, että niin kuin sanoin, niin jos sinne löytyy niin kuin Taavilla tai jollain muulla bändin jäsenellä joku hyvä idea tälle ja se toimii paremmin, mitä me oon itse siihen suunnitellut, niin se ei käy minun ylpeyden päälle vaihtaa sitä. Eikä se varmasti muillakaan ole silleen, että monta kertaa Taavillakin on ollut hyvä riffi, mutta siinä on joku asia, mikä on vaikka vituttanut vähän meikäläistä. Sitten mä oon sanonut Taaville suoraan, että hei, muutetaan sitä napsun verran. Joo. Ja sitten tehdään joku kompromissia. Sitten sitä ollaan vähän testailtu, ollaan sitä palloteltu vähän Taavikaa, Jasperikaa, Nikokaa. Sitten ollaan oltu se, että no itse asiassa tää on nyt parempi kuin se alkuperäinen idea. Ja sitten on myöskin käynyt sitä, että tää on ihan paska tää idea verrattuna siihen alkuperäiseen. Sitten ollaan oltu, että mennään sillä alkuperäisellä. Silleen, että se, että niinku, mua on aina vituttanut se, että jos jossain bändissä soitetaan, että kun se on bändi, eikä vittu Pekka Penttinen ja kumppanit, että se ei niinku, että bändi on se, että se niinku siihen kaikki saa tuoda sen vitun oman vipaan. Se on, mutta se on sitten niinku bändin oma asia, miten osassa bändeissä on silleen, että on ihan selvä liideri, joka tekee ne, ja se on ihan fine, mutta mua vituttaa se, että jos kuulee ihan suoraan, tähän sopisi parempi niinku homma, ja sitten ei vaan sen oman ylpeyden takia niinku ole se, että ei muuteta tätä, vaikka tietää ihan niinku suoraan, että no vittu, tähän kyllä sopisi, mutta minä olen jo sanonut tän, kyllä, niin. Nimenomaan tuo on sellainen asia, mistä pitäisi niinku... Se on Morgali Festarin raporttia taas jälleen kerran. Nyt ollaan tällä kertaa ollaan Chicagossa täällä jossain Amerikan maalla ja mitäs? Kertoisiko meidän Taavi, mitä tässä on nyt tapahtunut? Eilen oli vähän hässäkkä päivä, niin tätä raporttia ei pystytty tekemään, mutta... Nikla jäi tulliin kiinni ja se on tällä hetkellä Saksassa menossa kohti Suomeen. Tässä on vähän selittämistä järjestäjälle, mitä me nyt tehdään tuon keikan kanssa. Joo, eli voitaisiin lähteä käymään läpi sellaista asiaa, että kun 2023 huhtikuussa, että aika lailla osin moilleen niin kuin 3 vuotta sitten oli Morgalin keikka Chicagossa silloin. Joo. Ja sinne lähdettiin silloin sellaisella line-upilla, että meikäläinen oli vielä mukana ja silloin oli Jasper oli jo astunut, eli Killhammer oli astunut kitaristin saappaisiin ja niin sanotusti toisen kitaristin saappaisiin ja meillä oli silloin vielä sillä että testin mielessä oli basson varressa toi Valtsu. Ja lähdettiin silloin sinne ja no sehän ei nyt sit ihan mennyt putkeen, että se meikäläinen oli viimeinen, joka sit saapui kentälle ja sieltä oli sit muutamia bändejä käännytetty silloin jo poiskin ja jäin sitten niin sanotusti haaviin siinä ja tuli käännytys takas Suomeen Saksan kautta. Ja siinä oli vähän niin kuin jo pidemmän aikaa ehkä tätä asiaa, kun ei ole koskaan oikein tai niin kuin avattu missään tai silleen puhuttukaan, mutta et silloin oli itsellä semmoista turnausväsymystä jo vähän pidemmältä ajalta, niin sit jotenkin ajattelin, että nyt täytyy jäädä siinä kohti sitten hypätä junasta. Niin jos käytäisiin vähän lävitä nyt sitten sen jälkeistä aikaa, koska tavallaan oonhan mä sitä tässä sivussa niin kuin seurannut, mutta että kaikki ei välttämättä tiedä ja en tiedä, ootteko miten paljon itsekään sitä
haastatteluissa sitten tai muualla avannut, että Ehkä sivuuttu jossain, kävin kesällä yhdessä amerikkalaisessa podcastissa semmonen kuin Tampa Morgu. taisi Joo. olla. Joo. Niin siinä silleen ohimennen Joo. sitten käytiin sitä läpi, mutta ei silleen avattu niin kuin ihan hirveästi. Tietysti Lontoa aina vähän Lontoota, kun rupeat puhumaan siinä. No, se ei sepä ole nimenomaan, niin että- luonnollinen tavallaan siinä. et siinä jää sitten ehkä paljon niinku sanomattakin. Kyllä. Onko siitä nyt niinku minkä tavallaan, miten nopeasti löysitte laulaja basistin Nikon Niin, no puikkoihin? No se meni kyllä se teikäläisen lähtö tuli. Kyllähän meillä oli vähän sellaista osviittaa, että nyt saattaa niinku äijällä tulla mittari täyteen, mutta ei myös aina se olit kova puhumaan, että sä lähet, mutta sit sä aina sanoit, että no en minä nyt lähde, mutta sitten kun sä sanoit, että no itse nyt minä lähden kyllä nyt ihan oikeasti tästä kiitää, että niin sit oltiin vähän silleen, että no vittu mitä tässä tehdään. Solistia nyt ei varsinaisesti ole ihan kauhean helppo löytää, varsinkaan tällaiseen helvetin metelisoppaa, niin Vaatii varmaan niinku semmoisen oikeanlaisen mielentilankin ja oikeanlaisen tyypin. Niin, nimenomaan just. Sille- Isot saappaat kuitenkin täydettävänä, niin Niin, sullakin kuitenkin pitkä niinku tausta tässä bändissä oli ja sitten niinku muutenkin sä oot laulanut jostain vitun 15-vuotiaasta asti. Mm. Niin joo, se oli vähän silleen, meni vähän sumussa, ei me käyty Reeniksellä oikein muuta kuin vittu katsomassa, että kamat on kunnossa ja ei myös soitettu oikein. Ja mietittiin, että jatketaanko myös bändiä enää, että kun ei ole niinku alkuperäinen trio mukana ja johtuen just siitä, että kun hitsautunut niin hyvin soittajat yhteen just siinä, että kun palatakseen siihen soittokemia siihen, että kun biisit on aina just tehty Reeniksellä ja Reeniksellä on istuttu se saatana 1000 tuntia mietitty niitä biisejä puhkin, niin niin myös sit mietittiin, että no katsotaan jos joku tulisi ja sitten Niko, joka on meidän hyvä ystävä jo pitemmältä ajalta ja teikäläisikin hyvä kaveri ja Kyllä. niin me sitten tässä kerran mietittiin se oli salilla, kun mietittiin sitä. niin joo. Muistan elävästi tämän keskustelun. Joo, niin me mietittiin sitä, oltiin jo puntilla jätkien kanssa, että kuka vittu me tähän nyt otetaan, että kun pitäisi olla suurin piirtein samaa ikähaarukkaa ja pitäisi olla sellainen elämäntilanne, että pystyy antaa tähän niinku ihan hyvin aikaa niinku irrottaa. Ja, niin myös katsottiin Taavikaan toisiamme silleen, minä sanoin Taaville, että kysyin Taavilta, että onko sulla joku mielessä. Ja sitten Taavi on se, että on, mutta ei siitä tule yhtään mitään. Ja sitten Taavi kysyi, että onko mulla joku mies? Mä sanoin, että on, mutta mä oon vähän samoilla linjoilla. Ja sitten mä kysyin Taavilta, että no kuka sulla on mielessä? Että Taavi sanoi, että no Niko olisi kyllä ihan tismalleen tähän bändiin kyllä niinku sopiva äijä niinku muuten. Joo. Mutta kun tosiaan Niko ei ollut ikinä soittanut missään bändissä niinku kunnolla, Joo. niinku laulanut, että et sillä ei ollut laulukokemusta ollenkaan. Ja sitten Taavi kysyi, että no, kuka sulle mies? Mä sanoin, että no Niko, että se olisi niinku jätkänä tähän. molemmilla sama. Ja kun Niko oli siis pyörinyt meidän keikoilla jo niinku useamman vuoden ajan niinku meidän remmissä ja ollut kaikissa bileissä mukana ja tolleen, niin Ja sitten se osasi kuitenkin soittaa varmaan Niin. suurimman osa silleen välttävästi Morgalin biisit silleen, että se ei lähtenyt niinku nollasta se homma, että niin. oikeastaan se laulu oli niinku ainoa, mikä sinne hieroi. Sen mä niinku tiesin, että soitanollisesti ei tule ole mitään ongelmaa niinku siinä, että se hanskaa kyllä ihan Kyllä, varmasti. kyllä. Mutta se oli kyllä, muistan kyllä sen, että kun Niko sitä, muistan kun kysyttiin sit Nikoa, Niko oli vähän, että mitä vittua, tähän mä osaan laulaa, mutta et niin, kohta osaat. Niin. se oli hyvä, kun se oli, me nähtiin sitä ja se oli just silleen, että me kysyttiin siltä, että niinku, mä vielä sanoin silleen, että niinku, että haluut sä laulaa niinku Morgalissa, sit sä vaan, että en mä vittu ole laulanut sanakaan ikinä, että oot sä vittu ihan kärähtänyt, sit mä sanoin, että ei, mut haluut sä laulaa, että kiinnostaako? No se vaan, no kiinnostas ihan helvetisti.
Mutta kun se sanoi sitä, että ei mulla ole kokemusta teidän tasoiseen bändiin, sitten mä olisin, että niin, mutta me tehdään susta sellainen. Ja Taavi oli siinä just se, että joo, kohta sä olet laulaja. Ja sitten se oli silleen, että vittu te olette kyllä kärähtäneitä kavereita. Ja sitten mä olisin, että elää nyt pitää. Mä sanoin sille, että reenaa 1 biisi. Ja niinku, reenaa 1 vanha biisi. Joku helppo. Että sulta kysyy lyriikat ja kyllä. näin poispäin. Ja, et reenaa sen, et älä reenaa niinku mitäs niinku bassoa edes siihen, vaan että reenaa pelkkä laulu. Ja pidetään reenit. Et testataan. Kyllä. Eihän se nyt niinku, ei siinä häviä mitään, jos testaa. No sit se tuli tänne testaamaan. Ja sit eka kerta oli ihan vitu kauhea. Me oltiin silleen, katsottiin Taavikaan toisen. Ei tästä tule mitään. Ei, tästä ei tule hevon vittuukaan, mutta niinku, sen huomasi, että se kyllä niinku yritti. Ja silleen, että sillä oli intoa. Niinku. Ja sitten mä sanoin Taaville, että no ei nyt vielä heitetä tätä hommaa jäihin. Me sanottiin Nikolle, että joo, että kyllähän siinä nyt vielä vähän on petrattavaa. Mutta sitten mä sanoin Nikolle, että vetää toiset treenit. Mä sanoin, että treenaa tää biisi nyt ihan rauhassa. Ja katso jotain toista biisiä, vähän niinku, että niitä lyriikoita ja tälleen. Ja kuuntele. Mutta reenaa 1 biisi niinku. Ja reenaa laulua. Et vedä vaikka jotain lempi black metal biisejä niinku covereina. Et sitä ääntä vähän. No sit siinä meni olisiko siinä meni joku kuukausi, puolitoista, kun oli seuraavat treenit, jotain sellaista. Et siinä oli vähän aikaa välissä. Sitten oli toiset treenit. Ja Niko tuli tänne. Testattiin. Meni ihan helvetin hyvin. Se oli ihan kuin eri mies vittu. Olisi pistetty siihen mikin varteen. Ja sitten me katsottiin Taavikaa siinä jo soittaa. Sitten okei, nyt alkaa kuulostaa siltä, miltä pitää. Joo. Ja me sanottiin vielä sitä, että älä yritä matkia siua. Että sä et tuu pääsemään samaa, niinku, että sulla on jo, Nikolla on puheäänikin niinku, paljon matalampi ja sulla on taas helvetin korkea se niinku, lauluääni ja muuta, niin mä sanon, että sä et laulamallakaan pääse niin korkealle. Joo, siinä laulu, tai siinä sanotaan puheäänen niin kuin korkeudessa on jo aika massiivinen ero, niin tavallaan se tekisi aika mahdotonta jopa niin kuin siitä. Niin, ja se, että... Tai ei nyt tietenkään mikään on mahdotonta, mutta se, että niin kuin huomattavasti hankalampaa. Niin, ja vaatisi niin kuin vuosien reenauksen. Ja se, että me sanottiin, että älä yritä niin kuin kopioida sua, että tässä ei haeta Nikla 2, vaan tässä, että Niklan aika oli että sun aika oli niin kuin Morgalissa, ja se kuulostaa sulta, ja nyt on niin kuin uusi aika laulujen osalta, ja ne kuulostaa Nikolta, että ei yritä edes sua... Luonnollinen semmoinen siirtymä. Niin, luonnollinen siirtymä, ja ei yritä edes kopioida. Kyllä. Niin Niko, kun sen niinku tajus, että se rupesi reenaa sillä omalla tyylillä ja omalla niinku äänellä, ja keskittyi siihen, niin se kuulosti ihan helvetin paljon paremmalta täällä. Ja sitten se oli reenannut se oli reenannut 2 biisiä silleen aika hyvin. Et se oli jotain vähän virheitä, mutta ne meni niinku laulujen osalta ihan ok. Et se oli jo niinku itse halus reenata sen toisen biisin jo niinku valmiiksi. Ja me vedettiin ne 2 biisiä tossa. Vedettiin ne muutama kerran ja se kaikki katto, niinku minä Jappe ja Taavi katsottiin toisiamme vähän aikaa. Ja ei me ole keskusteltu siitä sen enempää. Kysyttiin suoraan reenien jälkeen, että haluatko tulla bändiin soittamaan? Ja sitten Niko oli silleen, että no riittääkö mulla? Mä sanoin, no paljon on töitä tehtävänä, mutta kyllä riittää, jos yksien reenien jälkeen, että sä pystyt kehittymään noin paljon, niin mitä sä pystyt kehittymään sitten vuodessa tai parissa vuodessa. Joo. Niin se oli silleen, että no, voihan koittaa. Mä sanoin, no niin, et koita vaan, siellä oot bändissä. Ja siitä alkaa helvetin monen reenaaminen. Kyllä. Ja siitä se sitten lähti. Ja ison työn on tehnyt Niko, täytyy sanoa, no että... onko siis siinä mielessä, mä en kauhean montaa laulajaa tiedä, kuka on tullut niinku pystymetsästä bändiin silleen, että se ei ole tosiaankaan laulanut vittu sanaakaan missään. Jossain jonkun kanssa tästä asiasta keskusteli ja se sanoi tälleen, että tämä oli kyllä ihan erittäin morgalimainen valinta. Niin. Ei tämä jätkän puolesta ainakin, jos ei muuten. Että joo, siis että tavallaan niinku, ei mennä se edellä, että kuka olisi nyt teknisesti taitavin tai tällä hetkellä semmoinen nimi Suomessa, mikä ehkä kannattaisi ottaa, vaan että
kyseessä on sellaista, niin kuin, että katsoo pitemmällä tähtäimellä näitä asioita, että tämä tyyppi on todennäköisesti lauluissa vielä 8 vuoden päästäkin. Tällä ei tule jotain muuta. Niin ja sitten se, että tai 10 vuotta, tai siis mitä tahansa, mutta silleen niin kuin tulevaisuudessa. ehkä itse mietin sitä ehkä enemmän siltä kantalta, että niin kuin, kaikkihan meistä sen niin kuin tietää silleen, että tämä on nämä niin kuin musahommat aina perustunut niin kuin ystävyydelle, tai mennä se ystävyys edellä. Kyllä. Se olisi ollut helvetin vaikea ottaa siihen joku, siis niin kuin ajatellaan näin, että varmaan olisi ollut niin sanottuja valmiita kavereita sen, kun olisi ottanut. Kyllä varmasti. Mutta sitten kun siinä tulee se vastaan, että muistan vaikka just se, kun nimiä pyöriteltiin siinä, että ketään tuottaisi kysymään niin kuin tähän bändiin silleen. Niin kun siinä ei hirveän montaa vaihtoehtoa sit enää ole, kun ruvetaan puhumaan siitä, että sun olisi niin kuin suotavaa, että tunnette etukäteen edes jollakin tavalla ja niin kuin silleen, että sä oot niin kuin tiedät sen, että se on äijänä siihen sopiva. Et se on sitten aika eri tilanne, jos sulla on kaveri, mikä osaa vitu hyvin laulaa, mutta sä et tunne sitä yhtään ja sä et oikeastaan niinku, se muu kemia ei sit kohtaa. Niin sanotaan, että eihän siinäkään, anteeksi jos puhun päälle, mutta kommentoin vielä tätä Taavin asiaa sen verran, että siinäkään ei ole mitään vikaa, jos bändille niinku sopii sellainen linja, että voi olla niin sanottu tämmöinen sessiotyyppi tai heittoäijä, joka tulee niinku treeneihin aina ja sitten se lähtee treeneistä. Ja siinä ei sen enempää oikein keskustella asioista, lähetellään demoja puolia ja toisia näin. Tälleen toimii niinku varmaan aika iso osa bändeistä, mutta sitten tämä bändi kun ei niinku ole ikinä niin toiminut, niin Mä en oikein ymmärrä termiä bändikaveri ylipäätänsäkään. En minäkään kyllä rehellisesti sanottuna niin, ymmärrä, mutta oliko Apilla siellä? Niin, joo, siis se, että kyllä se oli kaikille silloin selvää, että vaikka tuohon tulisi niinku maailman paras black metal laulaja keulille, mutta jos jätkä on taas persereikä ja henkilökemiat ei toimi yhtään, niin ei sit silloin tule yhtään mitään. Niin. Se, että jos kaikkia vituttaa tulla reeneihin sen takia, että henkilökemiat ei toimi, niin ei se soitto silloin kulje. Niin se oli just se, että kyllä se pitää olla silleen, että toisen naamaa pitää jaksaa katsoa niin kuin vähän pitempään kuin 2 minuuttia, niin se oli just siinä se, että voidaan niinku hengailla muutakin kuin pelkästään täällä niinku treeneissä ja treenikämpällä, niin se oli just siinä se, että ja niin kuin säkin sanoit tossa, niin osalla on taas just se, että soitetaan pelkästään, meitä yhdistää se, että me soitetaan pelkästään samassa bändissä. Mä itse soitan sellaisessa bändissä, missä niin mä hädituskin, no tunnen kaikki bändin jätkät, mutta en todellakaan hengaile niittenkaan niin paljon. Ja se on ihan fine, ja ne bändit toimii sillä tavalla. Kyllä tässä sen verran on jo jaariteltu, että voitaisiin laittaa ensimmäinen podcasti pakettiin tässä pikkuhiljaa. Ja ollaan tässä suunniteltu vähän nettikaupan avaamista ja laitetaan tohon videon bioon sitten linkkiä sinne. Ja tänään haastattelussa oli Morgalista tosissaan SS Exiler ja Crusher, ja ensi kerralla ei vielä kerrota kukaan, mutta se jää nähtäväksi. Tolku-ukko. Tuskin. Get